koska saa aloittaa. Nyttä. Ha? Saa aloittaa jo. Aloittaa. Okei, hei ihmiset. Tässä on Nuuske Days, me Minecraftin parissa, osa 8. Ja Days, me voi kertoa, että mitä tänään tehdään ja mitä viime osassa tehtiin. Joo, elikkä viime episodissa, kuten muistatte, jos nyt katsotte viime episodia, totta kai te katsotte. Joo, elikkä me oltiin siellä meidän vanhassa ravinessa, me hankittiin obsidiania, että me saatais tää viimekin Nether-portaali, että me päästään ne Netherit tälle, niin... No, siinä se olikin. Käytiin hakemassa obsidian ja tulipa pari kuolemaakin mulle ja... Joo. Pari hyvät naurukki siinä tuli ja... Tälleen ja... Ja mä tein tähän nyt tällaisen hienon bunkkerin. Perinteisen punkkuri. Bunkkerin. Niin, ettei noi saatana... Bunkkuri. Käsit, jotka... Ui, ui! Astlit! Varo, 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 varo! Astlit, se on Pokemon. Niinpä. Tuomata näyttää jo Pokemonilta, ei pahalla. Niin näyttääkin. Odotan mä snaippaisin, mulla on poke. Hyvin varo! Ei se mua ammu. Ei droppaako ne muuten mitään? Kastin teari ja kunpalviri. Joko. Onko se kuoli? Oi, hyvä osuma. Noni. Mä rakennan, tai jatkan tämän. Oh. Pitää olla symmetrinen monta kilometriä, jos on täältä leve. Joo, tähän näin hienosti näin. Miks me miks me spavnattiin tällaiselle saarelle? En mä tiedä. Hyvin. Mä olen niin onnekkaita. No jaa, ei kyllä tuo onnekasta mun mielestä elikkä... ollenkaan. Mitäs me täältä Netheristä nyt oikein haluta? No ainakin niitä Blades Powdereita. Joo. Haluttiin Nether Fortress. Hei, sip. Ovi aukko muuten. Tää joo, sitten. Ei sitä, ei ketään. Ai ei, saatana! Vii! Bateria! Ei oo. Ai niin joo, ei tää Netheris toimi! Ai saatana! Me... Joo. No niin, hyvä, ei hätää. Vitsi, mä koskin tohon vahingossa. Mä, ja sitten tiedätkö mitä? Mä muistin just, että eihän Netheris voi laittaa vettä. Nee. Hyvä minä. No jaa. Virheitä sattuu kokeneen. No joo, sinne meni hyvä pukettilaava ilmaiset. Näkyy, kattele jos näkyy Nether Fortress, jota se on näin lähistöllä, niin voidaan käydä vähän hankkimassa niitä piskoja sieltä. Mm. Hei, noillahan Big Soldierilla, mitä noi onkaan, niin noilla on Golden Swordi. Mm. Niin miksei ne droppaa niitä? Ois vähän hieno. Ne on pällymeitä. Ois vähän hieno, aattele. Tappais tällasen niin Golden Sword, oh yeah. No Gold Nuggetteja, kippi. Gold Nuggets. Maggots. Maggots! Joo, sori, tuli Team Fortress taas pitkästä aikaa mieleen. Mulla on loppu blogi. Tänne jää tälleen pieni reikä, mutta ei ketään kiinni. Ei, se haittaa. Mä laitan sen Netherräkiksi, niin kukaan ei huomaa mitä. Joo. No kaikki nyt se huomaa, kun mä sanoin sen tässä ääneen, mutta ihan sama. Joo. Päästäkää mut ulos ylös täällä. No. Minkäs tulee oviaukko? Mikäs? Sori, tulee joskus toisia. Vähän tulee. Ei kun ei tuu. No, no ei tuu. Ei se ollut toinen kohtaan, kiitos. Ei. Hei tästä näin. No justin mä pistin sen umpe. Ei se haittaa, tässä on hyvä katsoa tälle hienosti. Joo. Joo hyvä. Mä pistän tänne vähän fireja, että... fireja. Joo hyvä, mutta täällä sytytän mua. Oho. Hieno ääni kun laittaa ton fire. Älä vaan tiiputtaa ne jos et halua kuolla. Kuinka me ajateltiin päästä täältä jonnekin tällaisesta pikkusaaresta, mistä ei voi löytää mitään koska? Mm. Hetkone, mitäs nyt tehdään muuten täällä? Mitä etsitään? Nether Fortress, niin kuin mä justiin äsken sanoin, mutta... No, lähdetään nyt sitten siis mä en... Meidän kuitenkin pitäisi olla aika lähellä tuota meidän portaalia, että me löydettäisiin joskus tie. Joo. Mutta... Ei me päästä pois täältä mitenkään. Hakkaa Netherrekki. Ei kyllä päästäkään. Joo, hakataan niin. Tehdään portaat tuolta jostain. Joo. Röyristä. Piskasta. Voi jum. No onneksi mulla oli toinenkin varalla. Mulla ei oo enää mitään, mulla on tää aivan loppu. No jaa, ei se haittaa. Laittaa sen, mä en saa tehdä. Mulla on tää melkein täydellä, että ei kyllä tällä pärjää. Kyllä varmaan nyt riittää tänne Netherräkin. Joo, varmaan. Saadaan kyllä tästä silta ihan tarpeeksi. Minne päin lähdetään? Mikäs näyttää lupaavalta? Hei, tuo näyttää kyllä lupaavalta, kun tuo on tollen suuri paikka. Onks sulla faarilla tää gender? Tai se, ei kun, vii! On faarilla. Tonne noin, tonne mennään. Näkyykö tuolla mitä? Mihin? Tuolla päin. Tuolla on, sanotaanko, että siinä on sellainen sillan näköinen juttu ja laava.
Elikkä sanon, että ei kannata. Mutta tuolla on tollanen jumalaton paikka, niin kuin säkin varmaan näet. Niin mennään vaikka sinne, kun tuolla näyttää lupaavalta. Mä en halua tippua, ei nyt tulisi mitään himoa. Ei tulisi mitään himolakia tässä näin, niin mä en, mua ei nyt yhtä just kiinnosta tippua. No ei kyllä muokaa. Vaikka mä kuolis laavaan, niin tiputus on aika mukava. No joo, tippuminen on hieno asia. Joo. Jaat murtuu ja henki lähtee ja kaumat leijuu ja... Tippuu laavakin. Niin. Siinä meni. Jep. Hyö. Säälittävän näköistä varmaan tässä niin kuvaruudusta tässä. No joo, en mä nyt sanois. Tuo on aika hienon näköistä. Hei kannon, nyt mä oon täällä, tehdään tollanen... Kuoleekohan tästä, jos tekee jotain. Heippa. Au. Odota, tehdään vielä silleen, että mä päästän takaisin ylös tänne. Joo, mä menen vähän kattelemaan täältä teessä jotain. Joo, mä teen tässä sellaisen, että mä päästän takaisin ylös edes. Nopia. Sen paska soul senti aina tiellä. Jaa, se bugi. Jep. Kauhean. No come on. Mitä vattu? Hei, täällä on magma kuupe. Onko? Magma sinne. Saako niiltä mitä? Saan mä snaippaan. Olen hyvällä poikin. Ei, apua, niitä on pieniä, hyi. Die bitch. Lol, hyppäsi justiin kun mä yritin ampua sitä. Kuolee! Hei! Kitti. Aha. Ja että sellainen pudotus tuollakin on. Kitti XP:stä. No ole hyvä. Aha. Vaikka mä en sitä sulle antanutkaan, mutta... Ei tuolla on Glovestone. Mennään vähän Glovestone. Näkyy sinne niitä Forre. Arra mitä. Yksi blogi jäi uupu. Kitti. Mä hakkaan siitä jos tällä hetkellä. Ei, ei kastia. Meidän on kastia. Hyi, sampuu moi satana! Tuolla, hei. Auttakaa! Mä snaippaan sen, kun pölottoon sun. Älä ammu mua! Me pois, au. Ai, lopeta. Please. Mä teen sulle mitään. Mä tein. No, mun sit. Kitti. Kuole! Ohi meni, loser. Kuule sun povi. Ei, hää? Se ampus. Vittu vaan saapuu mun sillä. Oi kuolis nyt ja mä oon varmaan tuhlannut 10 miljoonaa panosta tohon jo, eikä mitään nyt tapahtu. Jaha! Se meni laavaa! Ei se menetä OP mun mielestä. Ei. Eikö mun menetä? Ei mun mielestä. Vähän tyhmä. Kuoli. En mä snaippasin. Sinne meni XP turha. Hitto. Nuo on kyllä vähän ärsyttäviä sille. Yhtäkkiä vaan tulee jostakin röyristä ja sitten pii. Yhtäkkiä. Tähän ylikimä ääni ja sitten lähtee kanunan kuulla. Kanunan heika! Mä koskin liekki, mut mä en syttynyt sille. Onneksi. On hieno. Hei, otetaan vähän glowstoneen, se on hieno. Joo. Se on vähän niinku jumalta paljon. No, glowsina. Vii, periaatteessa me ei päästä tekemään mitään, jos me löydetään sitä Fourth. Miks mä aina sanon Fortress? Ei. En mä tiedä. Meidän pitää sanoa Fortress. Mutta Fortress. Yeah. Fortress. Täällä, onko täällä? Tää näyttää hienolta alueelta, täällä voi olla jotain hienoa. Mikä tos pala? Hieno. Mistä muuten tunnistan Nether? No joo, kyllä mä tiedän. Sähän on sellaista hienoa. Vii, mistä tunnistaa? Kyllä mä tiedän. Kysy itseltä, hyvä. Älä. Se on sellaista hienon näköistä. No niitä Netherbrickkejä. Niin. Justiin niitä. Osaatko vielä takaisin portaali? Mä voin sanoa, että joo, ehkä. Ehkä, ehkä jotenkin. Joo, vittu mitä lagia. Jep, kauheat. No niin, tervecast, missä sä oot? Älä please, voi ampu. Mulla on enää 8 nuoltakin vaan. Jaa, moro, se lentää tuolla kaukana, ei hätä. No. Oh, moro, big jump. Onks ne, aattees ne big jumpis sitkin hyökkäis? Tää oli, vähän olis muuten vaikia. Jep. Noita koko ajan joka kulman takaa. No, jotakin satoja, mitä nuo hittaa? No. Oisko täällä jotain? Oi että on niin kanasta oikeasti, kun ei löydy. Niinpä. Ja kauhea lagaus, kun Nether on laginen paikka. Niin. Sitten kun tää pitää ladata koko ajan lisää tätä paikkaa, mitä kauempas me mennään. Mm. Voi
Voitais mennä kyllä vähän taaksepäin, mennä vaikka toiseen suuntaan toi. Kiitos laavaputoksesta. Ai, venttäis mua vähän. Mä oon siellä sun luona. Vittu täällä alkaa muuta. Meidän sä muuten oot? Mä tuun sinne koko ajan. Vettä on, pysähdy vähän. Mä näen sun siellä. Aa, tuolla. Tässä tuut, mä näen sun ääripiirin. Mä lyön yhtä tällaista, mulla on ihan pakko. Älä, se kaikki hyökkää sun kimppuun. Run away! Run! En oo suositellut tehtävän tuot, tai tekevän tuot. Ei nyt aivan kaikki enää, ainakaan nää, jotka ei huomannut sitä hyökkäystä, niin... Mä käyn vielä nopea täällä, katsoisit, jos täältä löytyis vaikka joku yks netherbrikki, niin siitä vois päätellä jotain. Mitä muuten Netherfortress ei se oo? Eli sä et ilmeisesti tiedä. En mä tiedä, en mä oo perehtynyt siihen niin paljon. Niissä on Blades Spawnereita, mistä saadaan Blades Rode, Blades Rodeja, josta Blades tehdään Breving Stunteja, josta tehdään potioneita, josta... Ja sitten niissä on Wither-skeletoneita nykyään. Okay. Jolta ne on mustia noita skeletoneita kolmen blokin korkuus ja vissi. Okay. Hei, osaks takas portaalilla? Ehkä. Mä en. Ehkä. En mä enää. Hui, mitä kauhea ääntä. Mä ehkä osan. Voitais lähteä kyllä vähän taaksepäin jo. Joo. Täällä suuntaan ei ainakaan näytä siltä, että olis. Voi cast. Ei vii. Hui. Aha. Eikö me tästä jostain tultu? Arvo mikä mua säikyttäis yli paljon. Yhtäkkiä tulis kulman takaa toi casti niinku vaikka... Mentäis nyt tästä tonne alas, niin yhtäkkiä sieltä vaan... Hello. Tultiinko me tästä? Ei kyllä. No, hetkone. Nyt mun on pakko sanoa, että mulla ei oo harmainta aavistusta. No se on ses. Ses. No se on. Mä veikkaan, että joo. Käästi on meidän yläpuolella, se on varma. Joo, ei mua se kiinnosti. Täältä me tultiin. Tässä on nää kaksi hienoa laavaputousta. Minne sä jäit? Mun on... Tiedätkö mitä? Ei niin, mä oon kateis. Voi! Terkkis. Sä et oo tosissas. No ei mitään, kyllä mä löydän vielä. No joo. Se on, no niin mä sanoin, ei tässä oo mitään hätä. Onpas. Menkä nyt käy sitä oikeesti kotiin. Hätää löytää se Nether Fortress. Ei mun pitänyt ampua kyllä. Vai syödä ruoka. Mitä? Jätkä leijuu ilmas. No totta kai. Niin se ikuinen hakker. Ikuinen voittaja. Hakkeroma. Me ei kyllä täällä ole tultu, mutta ihan sama. Ei niin, me tultiin tuolta noin. Mistä? Tästä ylös. Ei tultu. Tultiin, kato vaikka. Ei, tultiin täältä. Kaa. Miks nää glowstonet ei tuota valoa? Noni. Burn, bitch. Ei, me tultiin täältä. Ai satan. Ai. Tultiin täältä, noob. Hei, duis. No? Hei, duis. Me tultiin täältä. Joo, joo. Meina saa. Täs mä oon. Ihan sun vieressä. No. Tää on tällaista vaan netheris pyöräilyä. Ei, pyöräilyä! Mitä se on pyörimistä? Niin, no joo. Mutta... Voi hyi oikeesti nää zombit. Ei muun tekis niin meille lyödä oikeesti. Mutta en mä halua, kun ne hyökkää sitä kaikki. Vitsin nollot. Miljoona vastaan yksi. Jep. Netheri vastaan Daysme. Kumpi voittaa? Ei kumpikaan. Ei niin. Ei kumpikaan, kun se Daysme lähtee Netheristä. Jep, tuhotaan toisemme. Laitan ne tuon Netherportaan. Aha. No ei. Mutta... Teks... onko tuolla meidän portaali? Please, Onks mä oikeassa paikassa? Please, sanot mä oon oikeassa paikassa. Et. Hei, mikäs piikki tuo oli? Piikki? What the... Niinku lagipiikki. No en mä nähdy mitä. Olis siis kivassa Nether Fortressikin tulis naaman eteen. Se olisi kyllä ihan mahtavaa.
Mut ei meidän tuurilla. Ei, ei meidän tuurilla. Se on ikuinen tuuri. No niin, tiiäks mitä? Mä oon hukas. Minne meidän pitää mennä? Täällä. Tuollahan meidän portaali on. Nääks? Ei kun tuo silta, mutta kuinka me tällä puolella ollaan? Hetkinen. Wait a second. We can't get back. Voi perseen reikä. Me ollaan niinku... Tuu tänne. Mennään pois täältä netteristä. Tuu tänne. Joo, odota nyt, mä hakkaan tätä pishkaa vähän pois tästä. Et tee mitään, kun tuu jo. Joo. Missä oot? Täällä. Pompuskelen pämpi. Mä näen sut. Näetkö sä mua? Mä oon blind. Nyt mä näen. Joo, hyvä, mä tuun. Sillä aikaa, kun sä yrität tehdä jotain, mä kerän vähän soul sentti. Kokeile paljon yhdestä yhtä. Mitä? Droppaako noi mitä? No, gold nuggetteja. Kyllä kokeile? Mun mielestä voi gold ingotin dropata. Gold ingotin ne voi dropata rarin. Ok. Tapetaanko yksi? Tapetaanko yksi? Ei. Kuinka nopea ne kuolee? No, mutta kun ne hittaa niin paljon. Paljon ne hittaa? Aika paljon. Niillä on bronzen miekat. Bronzen. Siis anteeksi, ward miekat. Bronzen. What the? Hei, täällä on magmakupeja. Ei vitsi, noi hittaa paljon toi iso. Uskalla kampua. Uskallan. Tuleeko se päin? Tulee. Onneksi ne on nopeita. Jos mä menen miekalla kimppuun, niin... En mä tiedä. Ammut toi iso, se siinä. Joo. Miinus on, aha. Ui saata. Mulla se klikkaa maan sisällä. Tuleeko se sua päin? Eihän se muohon hyökkää. En mä tiedä. Mä tiedän, että mä oon multa loppuerru. Vittu, se tulee! Varo. Ei. Oi saatana. Ai, mene pois. Ei vittu, en mä uskalla enää. Mulla on yksi HP. Hyvä. Syö. Ei sulla ole ruokaa. Pui! Älä kuole. Enkaan. Au. Paljon se hittaa? Okei. Okay. 2 vai 3? En mä tiedä, mutta aika paljon. Paljon sulla helaa? Mitä saa? Puoli. Menkää pois! Ja vielä ärsyttävämpää, kun sä tuhot yhden, niin siitä muodostuu 4. Auttakaa! Mä huijan noita, mä kierrän täältä kaukaa, kitti. Sitten mä menen tänne näin. Ei tässä on soul sandy, ei. Ei kastia. Peris. Ne tulee sinne päin, varo. Mihin? Tuu nyt tänne! Ne on aika hitaita, mutta... Entäs mä... Jos mä kosken niihin, niin menetäks mä helaan? Joko okay, me joo. Ei, ne tulee mua päin! Mä en ois tehny niille mitään. Näistä paskaa. Yritä tehdä jotain. Yritä hakkeroida itseäsi jotenkin tänne. Ei! Apua! Ei vitsi. Varmaan pelottavan näköistä, kun yhtäkkiä... Varo! Älä koske muu! Se on aivan sun takana! Ai vittu äkkiä helvet. Meidän silta on broken, mä korjaan se. Oh, käästi pamauttaa ton. Double kill. Tässä on tällään möykky, mutta ei voi mitään. Varo! Joo, mä näen. Oi vitsi! Meni muuten näin sentin päästä. Oi hyvä asuma. Mä heitin sen pallon, minkä se hittas muuhun niin takaisin. Sori, sain maistaa omaa... Sain maistaa omaa kanuunan palloansa. Mä kuolen, jos mä tuun noin. Piti tulla turvallisesti. Mulla on yksi HP. No joo, mutta voi... Kuinka voi olla näin paska tuuri, että ei löydetä yhtä pientä... No. Mitä saatana? Jaa, sä kuolet. No se oli sulle eka kuolema. Jep, eka kuolema mun historiassa. Jep, ja arvo mikä nyt sen kunniaks. Sen kunniaks voidaan nyt tehdä niin, että... Tää episodi päättyy tähän. No joo. Ja seuraa kerralla... No, mitäs tehdä? No, enpä sitten tiedä. No sen varmaan näkee sitten. Varmaan ehkä maanpinnalla tehdä jotain hienoa. Jep. Jotakin jännää. Jotakin koristelua sun muuta. Sellaista hienoa. Okei. Okay. Elikkä se oli episodi 8. Deismeja nuuska.
Moro. Joo, moro.